Ja sitten toinen ratassa. Kolme ylää, koska tuolla oli yksi Markus Leikmatin Jaskylä, rota kaksi ja Laikuski, ja pyrittää kolme yli Ranta Suo, Lohe, Ranta neljä jäsen, ja Seena, Lohe, Ranta viisi, Markus Kuitunen, on Muhti, Ranta kuusi, ja Rasmus Koska, on Muhti, Ranta seitsemän, Laikuski, ja pyrittää kolme yli Ranta Suo, Kettälä, on Muhti. Toisin erää, Kaurinko Domenitelastojen valossa on Sini, Jaskylä, Nikita, Semas, Olimattan aikaan 1-7-0-2. Ja Jyrki Kolla kädessä kättäminen Semasin Jyöskylästä 8-6-3-2 naatikon tikkarin 4-3-7. Ja 50 metriä mennä parasta aikaa niin Semasin Jyöskylä on uudelleen 12 vuoden suomalaisia, kun on 8-6-3 oli tuo ensimmäinen 5 metriä. Sitten tuolta maali 1-2-7-0-2, jota näkyy saikaa, sitä mennään. Tuolta kuutin ympäri 25 paikkaa, tarkistaa vaikka kuluttua. Ja 1-2-4-0-5, tuolta tuo sivustieto. Erävoitko ajasta, niin se vasti ja erävoitko aikaan. Kakkareksi siinä pykkäneen, myös tuosta 1-2-6-14. Ja kolmen sen nappaa, ja ryösen nappaa, saa uutta, 1-9-3-10. Ja kuluttua, että siellä edetään 3.